kasvoksi muiden sua nähdä saa sä vaikka kerroit sen. On uskoa se vaikeaa. Aika paskakauppa. Aina. Videokuvaajille tiedoksi, että aika paskakauppa. Tietää sai. Erikasti me synnyttiin, sä Mut Juliaksi kastettiin. Siiri Meihinen, tervetuloa! Saadaan eloa. Tuos tää vähän. Mä nyt en vain, mä mietin vain, miten Me kohdattaisiin. silmin suljetuin. Kun me valoissa suudeltaisiin. Ei suudella, sä oot mun nainen. Suudella saisis ruulia. Sä oot mun